Näihin tunnelmiin me aloitamme ja paskoihin tunnelmiin lopetamme. Ja eikö se ole taas sektionia osa 2? Ja mä oon sen verran jo miettinyt, että mä aloitin tän jo, mutta tämä on mun eka peli taas tänä iltana. Siis mä kuvaan nyt 9:15 tätä ihanaa iltaa teidän kanssa. Iltaa vai päivää, en tiedä kumpaa teillä on, mutta minulla on ainakin ilta. Jos tykkäsitte mun entisestä sektion videosta, pistäkää likeä tai dislikeä. Saatana, mä oon niinku joku saatana juontaja tässä. Uipi! Näin. Kommentoikaa nyt niihin mun videoihin, kun musta tähän mennessäkin toivon, että voisiko joku saatana kommentoida niihin mun videoihin. Ouch. Nuon. Taas vaihteeksi yksi tappo. Toinen tappo. Aika hyvin kyllä näin alku. Uipi! Tää hittua meni mun naaman edestä. Missä? Rek. Mä oon nyt ehkä rupeat olemaan pitempiä videoita, koska saan lisää muistia. Vittu. Ei. Ouch. Tipuimme naama edellä kallioon. Fuck. Reloading, bitch sticker. Sen yhden videon mä kyllä lopetin ihanan tunnelmallisesti vieraisemalla. Kalkaa munkin mielestä aika tyhmä. Tai onko se se, minkä mä en pistänytkään YouTubeen? Onko se minne video vai? En tässä saa vähän vain tappoja. Siellä niin melkein ohi meni. Tai ohi meni. Noin. Niin tosiaan mä tuun saamaan uuden Xboxin joskus. Vähän veikkaa, että on aika lähellä mä vihaan tätä mun limaista yskeä. Tai mitään yskeä. Puskia. Holy shit, täällä meidän takanakin on puuhapete. Puuhapete, kaiken rikkoo puuhapete. Good Geezer. Nyt mun nimi on Good Killer. Killer Pro. Good Killer. Mun mielestä pari. No mun YouTube-nimikin tulee vaihtumaan. I'm die. Siis minä kuolen. Voi. Huono juttu. Ja menemme ylös, koska me saamme robot. Ei. Sinut. Ei. No. Saadaan vaikka tuloa, niin kuuluu tää. Aika pitkä muna. Niin tätä piekkoa olla oikein.
Onko se poliisiauto vai niinku ihan auto? Ei kai. You are my non-kill. Fuck. Että kun tämä ei lyö. Noniin. Mulla on mitään hyvää telinettä. Pattu. Mikä on se meidän pikkuvattuisen syy? Tang. Mä oon niinku yhtään säikähdä, kun niille tuu käymään samalla aikaa. Ensimmäinen rynkyti tappo. Where are you? There. Fuck. Where is it? Löytyi mi... No niin, tuli tossa turhaa puhuttuakin. Mä tein nyt kun sen, kun mä hommasin tähän tällaisia. Sitten tollasen, että mä näen, koska hinttari tulee. Siellä on joku tällainen... Joku jataita tuli vippi. Vippi on aivan saaruman näkö. Se koljaannusta vaikka. No niin. Koska tänne tulo väkiä? Mä skippaan siihen asti. Mä en nyt käynyt kuin vähän puolustamassa nuota. Koska... Mua vitutti. Mutta mikä? Hyvä kysymys kyllä itseltäkin. Ottapas hetki minä juon. Shut the fucking cat out of my... Get the fuck out my way. Fuck you. Tänne. Hyppy! Hyppy ja ampuminen! Tuhoamme tämän tässä nyt. Shit! Nyt vasta huomasin, että mulla on rikki. Mulla on jalka paskana. It's not working! Mä en tiedä, miksi mä puhun englantia välillä ja välillä suomea. Minä olen aito suomalainen, saamelainen. Mitä siis voisi suomea aika saame. Die bitch! Batman! Batman! Sitä mä tonkin kettäisin yhtäkkiä laulaa yhtäkkiä. Jump and bad for enemy. Shoot me, bitch sticker. Täysi kyllä. Ei oikein. Otas tänne vierestä tällainen. Sitän pää on hieno. Sä sittenkin tälläs.
No, it's not! Fuck! There! It's Ticker, get me my robot. No, these are not working. I want for... Don't, this is my... Look. Onko tässä järkeä? No. Eikö se nyt tältä erää ole ryyppy? Ja huikka. Ja tässä menikään. No. Näin on. Se nyt kuitenkin ole. Moi.